Remo täällä ja tervetuloa seuraamaan Matka mestaruuteen NHL 18 Edition-sarjan ensimmäistä jaksoa, jossa käydään läpi mitä tapahtui mun osalta Hutin kymppidivarissa. Tämän sarjan tarkoituksena siis ei välttämättä ole päästä sinne päätyyn saakka, vaan katsoa mihin asti mä mun nykyisellä tasolla yllän ennen kuin aika loppuu tammikuun alussa, kun tulee Inttiin lähdön aika. Totta kai mä senkin jälkeen silloin tällöin voisin pelata Huttia, mutta asetetaan nyt kuitenkin tämmönen absoluuttinen takaraja sille, että tässä oikeasti olisi joku tavoite saavutettavassa tietyn aikarajan sisällä. Joten lähdetään tästä seuraavaan matseja. Mä en ole vielä päättänyt tämän sarjan konseptia loppuun saakka, että millä tavalla mä tämän toteutan, mutta tää eka jakso mennään sillä perusmeiningillä, mitä te näitte NHL 15 matkamestaruussarjassa valtaosin. Elikkä reaaliaikaista kommentointia pelitapahtumien päälle. Muilla konsepteilla voi näitä jaksoja myös toteuttaa, jos semmoista mieleen tulee, tai semmoista tarvitaan ihan vaan videon pituuden lyhentämisen vuoksi. Esimerkiksi tuolla korkeammissa divareissa joudutaan pelaamaan pikkasen enemmän kuin vain 4 matsia, ja jos ne kaikki mahduttaisi yhteen videoon, niin se olisikin sitten aikamoista. Joten katsotaan, mitä kikkoja otteluiden sisällön esittämiseen tulee ajatelleeksi tässä lähitulevaisuudessa. Joo, antaa ohjeita, kun menen tänne ekaa kertaa. Juu, kiintoisaa. Perin 96-91-84. Selvästi parempi hyökkäys kuin puolustus. Mä oletan, että noi tulee samalla tavalla kuin viimekin vuonna. Elikkä mistä noi hyökkäys, puolustus ja maalivahtipeli tulee. Eli pelkästään niistä Hutin alakategorioiden statseista hyökkääjille, niin kuin kaikkien hyökkääjien ja puolustajien offensiivisten statsien, luistelulaukaus, kiekonkäsittely, keskiarvo, ja puolustusjoukkueella on taklaamisen ja puolustuksen keskiarvo kaikilla kenttäpelaajilla, ja maalivahti niiden alakategorioiden yhteistä, siis sit se on vaan siinä. Eli ei se monimutkaisempaa, eli se vaan kuvastaa sitä, että miten paljon enemmän nämä mun jengi statsit on offensiivisia kuin sitten puolustuksellisia. Tää on tätä. Oho, oi! Ja sinne menee vaan. Mitäs kummaa. Kyllä vielä yhtäkkiä, niinku, kyllä oli semmonen syöttökuvio taas vaihteeksi. Artemi Panarin, tän joukkueen ekasta vaihdosta divareista, tommonen syöttökuvio, ja miten tuo Panari kääntyikin tuohon kiekkoon tolle. Ja tietystikään se pakki ei saanut niinku, ei mitään tehtyä tossa. Mun 800 tonnin tiimi näyttää niinku tosi huonolta tässä seurassa, jotenkin niinku käsittämättömästi. Katsotaan, miksi rebound taktiikka. No, toimii alivoimalla. Shifley fucking tontilta. Tää oli niin huono peli multa. Niin outo toi syöttö kuitenkin tolleen maali eteen tonne Bennille, mutta siis... Ja tämäkö pitäisi olla tulevan liigamestarin peliä? Jahas, niin vai. Joo, tässä pelissä ei kyllä pelaajien taklaamisella tee niinku... Ei yhtään mitään. Nämä lämärkki on niin lötkeitä. Tai sitten mä vaan teen jotain väärin. Ei ois yllätys sinänsä. Oi, ja sieltä eka snaippi tänä vuonna, Evgeni Kuznetsov. Tulee vaan näitä kiekon menetyksiä. Ihan kaikille. Oi, siellä löytyy. Sieltähän löytyy jätkää keskustasta yllättävän hyvin. Kukas tää 38 on? Mulla ei ole hajuukaan. En oo pelannut tällä jätkällä koskaan aikaisemmin. Viktor Arvidsson, jahas. Ui, mikä toi boosti oli tossa ajassa. Onko se minä vai onko se... Kuka se on? Yhteiseksi hän näytti hyvää tossa. Mä yhden online-matsin pelasin ennen tätä tuolla kompissa niinku ihan huvikseen tällä tiimillä, ja vitsi se jätkä teki kaikki maalit tolleen. Miksi mä vedin tosta suoraan, tosta ois vetänyt tulla. Vitsi, tää jotenkin näyttää nää kuviot siltä, että vois tulla eteenpäin liikuvia äijää niinku tossa taas, niinku täydellisesti rakennettu kuvio. Oh, ja taas Backstone yrittää sitä taas, jotenka... Ja se pomppi sitten sinne. Niin. Jos sä haluut, että sulle ei tehdä maaleja, niin älä nyt herranen aikaisentään lähde ryntäilemään siellä puolustuksessa. Siis niinku yhtään mihinkään. Oi, mikä maali. Siitä pamahtaa taas. Kukas tää 90-kin on?
Ei mitään havaintoa. Varislamina Mesnikov. No niinpä, eipä yllätä. Siitä niin, kato, taas tää 3-8 jätkä. Jos tää oli nelosketju, niin sittenhän se oli Arvidsson aivan näin. Arvidsson aika hyvin ottaa tuon syötön haltuun. Tää muistuttaa tää syöttöpeli jotenkin tota NHL-14. Ai eräloppu, mä en edes kuule kelloa, kuulkaa se. Onko McDavid ylivoimainen? No on, koska tästä tulee maali. Noin. Irtokiekko. Aika pahassa paikassa. Siis niinku just siinä B-pisteen alakaarilla, kun maali edustalla ei oo ketään, niin noinhan siinä käy. No Mesnikov, just joo. No niin, Siru. Perus backhand forehand, bum bum boom. Ekaa kertaa taas tänä vuonna divareissa. Joku on shark. Et saa kiinni, mä meen tästä läpi kuules. No niin. Backhand forehand, backhand boom boom boom. Myös heti perään seuraavasta aloituksesta. Okei, se oli siinä. 8-3 eka peli. Katsotaan tätä verkon suorituskykyä vähän tarkemmin. No ihan hyvähän se oli tuossa pelissä. Mitäs kummaa siellä alkumatsista sitten tapahtui, mutta joo, 8-3 ja no sitä sitten kyllä pitää paikkansa, mutta silti Landsberger EV. Aika melkoinen taas tuo PSN huikseen. Onko tää mun eka kotimatsi? No niin, katsotaan näitä kotipaitoja nyt sitten. Sanoisin, että ihan hyvät paidat on nämä. Kyllä mä voisin näillä pelata tän vuoden. Ai että. Tämä tuoreus on ennennäkemätöntä. Tää on tätä legit kymppidivaria, siis niinku ihan oikeesti. Ja sieltä. Back and forehand. Eiku hetkinen, forehand, backhand, forehand, bum bum bum. Katsotaan, että mitä ihmettä, toi tuli vasemmalta puolelta, mutta no siltähän tuo näyttää. Ylivoima hyökkää, jos joku Gonchar pääsee taas pakin tontilta tunkee sieltä, niin juu, noinhan siinä käy. On kyllä parantanut huomattavasti tota poken tehokkuutta tänä vuonna. Siis ei välttämättä se tehokkuutta, kun sitä ulottuvuutta siinä. Se on ihan älytön nytte. Koittaa snipata tuolta. Noin. Mikä on tämä maali tässä näin? Gabriel Landeskog, Myers, Sedin, etanoita kaikki tyyni. No niin, siinä oli kyllä semmonen pelirakentelu suoraan aloituksesta, että olin oikein niinku ylpeä itsestäni melkein. Ja miten voi väärälle jätkällä mennä syöttö, mutta silti tulee maali. Tämä varsinainen PM Tour-maali, ettenepä sanoisi. Se on taas Gonchar, siis ihan oikeasti. Mitä se teki tuo maali edessä, siis taas niinku pakin tontilta? Mitä? Mun on semmonen fiilis, että mä oon niinku nyt jo ykkösdivarissa mun nykyisellä taitokapasiteetilla. Ja taas 4-1. Oho, siis tää pelin rakentelu, niin olen suorastaan ylpeä. Siis tulee niinku vähän NHL 14 mieleen sitä, että miten vapaata tää syöttäminen nyt on vihdoinkin tässä pelissä. Nyt Dubnik, jumalauta. Tässä tuu mitään, jos jatkat tommoset peliä. Tää kyllä käsittämätöntä, miten hyvin joutuu kymppidivarissa oikeesti pelaamaan. On tää peli nyt kuitenkin jo sen 2 viikkoa vanha melkeinpä. Yli 1,5 viikkoa ainakin, ja silti grindausta vaan tuolta se snaippaa tuolla hyi ja kimpoaa jostain Dubnikin varusteista, come on. Kielet, Saksa. Toi ihan kätevää, voi niinku stalkata vastustaja, jos se jää odottelemaan tossa valikossa. Ja ei oo totta, mikä torjuntaa. McKinnon ehti. Ja se on maali. Ja mitä on tämä tällä hetkellä? Niinku juman kautta tää Arvidsson painaa ja sinne pamauttaa Bergeroni. Nyt alkaa näyttää ihan hyvältä. 6 minuuttia saa jäljellä, 5-2 johto. Nelosketju tekee kaikki mun maalit ja Gonchar. Oi, rebound taktiikalla maali ekaa kertaa myöskin tänä vuonna. Mä vielä päästään vetään riivaan. Oi. Mikäs kumma imur, silläkin on maalissa. Mä koitan riivaan taktiikkaa, niin McDavid snaippaakin yllättäen alakulmaan siitä.
Roope, no nyt on ainakin sitten suomalainen vastus. No niin, kato, ei nää maalivahdin statseja. Ai että, kun tämä niinku innovaatio on taas niinku huikealla tasolla. Pitää taas muistaa se, että Vantaimeressä ei voi olla niinku yhtään niin sanotusti aggressiivinen, koska jos painaa sen oikein tatin pohjaan, niin se on, kuulkaas, rip. Onko se läpi? Ja se nyt voi olla vaikeeta minulle yrittää olla pitämättä sitä R3 pohjassa, kun vetää Vantaimereita, koska minä nyt olen tunnetusti aika aggressiivinen tämän ohjaimen käyttämisen suhteen. Se oli kyllä niin maskissa se jätkä tossa, että kyllä lähti. Joukkueen huonoin pakki Logan Couture. Se on niin edessä siinä. Menee vielä toisella pelaajalla L1:llä eteen. Oho, onko maali? Onhan toki, Giroud nostaa. Taas kerran niinku aivan vapaassa paikassa irtokiekko. Nappaan sen siitä ja kukaan ei ole menossa maalille sen pelaajista, jotenka. Rip, jälleen. Oho, Andrej koettaa. Oi. Puhe niistä harhasyötöistä, niin joo. Ekorannan loppupuolella kaikki kolme vastustajaa tuntuu niinku ykkösdivarin tasoiselta niinku joskus toukokuussa. Ja mihinkäs tuo taas lähti? Puhe näistä pakkien lämäreiden tarkkuuksista, niin Doughtyhan se siinä taisi olla. Kuinka yllättävää. Siellä on 3-1. Aivan loistava pelirakentelu jälleen, ja kukas muu kuin Johnny Gaudreau on siellä maalin edustalla. Tai kuitenkin snipata tuolta noin. Ja kyllä se vaan menee aika pitkälle se reboundi. Kattokaa nyt tätä. Skimpoo jonnekin 30 metrin päähän sen reboundi siitä siis. Mikä tää Dubnikki on? Siis kun Dubnik ensinnäkin reboundit 36. Lentää noin helvetin pitkälle. Sitten torjunnasta palautuminen 36. Ei silti ehtinyt mukaan siihen. Jui, semmonen snaippi lähti taas, ei siis 3-1 hyökkäys. Krugi kattelee silleen joo, mikäs minä olen pätkänä pommeja blokkailemaan. Ystävät 16, ja tässä näkee oikeesti niinku ystävien väärän. Pitäisikö ottaa tämmöstä nyt? Miksei? Mutta tietääks? Ei. Oho, ja se on kuulkaas uusi kuvio. Ja se on taas siellä, nyt alkaa Vantaimerit paukkuu. Huhui, Vantaimer. Nyt pomppii, ei muuta voi sanoa. 8-2. Oi. Ja tuli maaliin. Jep, perusmeininki. Kymppidivarissa. Kyllä vain. Tämä on kymppidivari. Legit fakta. NHL 18. On. Ja katsokaas tuolta, eteenimeinen ysidivarin varmistettu, jotenka tämä mestaruushan on vaan ihan täyttä plussaa tässä vielä päälle. Nämä maalipit, mitä mä nyt oon tehnyt näissä kolmessa matsissa, niin nää on ihan jees ollut siis kattoa. Ei ole paljon PM. Mutta toisaalta, nämä kaikki kolme vastusta, mitä tähän mennessä on tullut kymppidivarissa vastaan, on tuntunut jotenkin vaikeilta, jotenkin nihkeiltä, vaikka ehkä maalit ei sitä niin kerro. Hoseelit, Petri 92. Okei. Okay. Mitä mieltä olen tästä uudesta ottelusysteemistä, mikä Hutissa on? Se on hyvä. Olen sitä mieltä. Erinomainen suhteessa viime vuoteen. Huhhuh. Ja tässä on kuulkaas taas niinku 4 per... Ei vaan niinku millään. Hyvä Kuznetsov ja oi sinne painuu. Katos. Jätkähän pommittaa niinku ihan oudosta asennosta ja kulmasta. Minä johdan Kuznetsovin irtokiekko lämärillä 1-0 kahden erän jälkeen. Miksi kaikki tässä pelissä ovat niin hyviä puolustamaan? Pomppiiko? Nyt se tulee päälle. Joo, arvasin. Mikä on tämä pomppu? Siis niinku, jos Joe Thornton tekee sulle maalihutista, niin se on niinku pyhän häväistys. Se kertoo sitä, että sä et osaa pelata tätä peliä, koska siis se on niin hidas kökkö.
Mutta sitten tulee eteenpäin liukuva äijä, kyllä vain se on eteenpäin liukuva äijä. Vitsi, nyt tulee NHL-14 throwbackit näistä syötöistä ja eteenpäin liukuvista äijistä. Pikamaali siihen heti perään, kaunista. Miksi sinä teet noin, koska minä tulen ja teen maalin, kuulkaas, backhand forehand backhand pum pum pumilla. Toi on kyllä semmonen perisynti. Kuvittelitte syöttöä. Onko ne one-timerit mukaan niin OP:ita tässä pelissä, että kaikki syötöt pitää ottaa pois? Siis niinku ihan kaikki. Ja kuulkaas, se on 4-1 peli. Noniin, nyt tulee NHL 16 vibeja tosta maalista. Kiekon suojauksesta. Tommonen tarkka syöttö maalin kulmalle. Toi oli NHL 16 se mun special taktiikka. Jaksaako Nomes niinku vielä uudestaan? Oho, jaksaa. Ja snaippaa. Kun on niinku ammatillisella drag snipella. Nyt tulee NHL 15 vibe. Tää on pelkkää nostalgiaa tää NHL 18 pelaaminen meikäläiselle. Aika on ajanut jo ohi. Mun huippuvuosi YouTubessa, milloin mun kanava oikeesti kasvoi, oli 2016. Nyt tää on vähän niinku jälkihöyriä. Juu, jälkihöyriä ennen armeijaa, koska sitten ei juuri mitään enää näykään. Ja sun muuta. Koitetaan nyt painaa vielä tää syksy. Tää niinku viimeinen syksy tässä vielä silleen, että tulisi edes jotenkin jotain videoita. Jotain kontenttia. Ja siellähän se on taas. Snipit menee tässä pelissä. Ihan for real. Viimeiset 10 sekuntia. Ai, älä menee sinne Dubnikki nyt. Hei, please. Ei nyt PM:ää tähän loppuun. Se on kuulkaas siinä. Elikkä, tämmönen oli mun kymppidivari tässä pelissä. Divisioonan mestaruuspaketteja. Koska niihin kannattaa aina tähdätä tässä sarjassa kans, juu, eiks näin? Stats sit vähän repes kolmannessa erässä. Elikkä tähän päätetään sitten nämä videot aina, toivottavasti. Kymppidivisioona, voi. Katsotaan, mitä tulee. Just semmoista oletettua kamaa. Vitsi, jos olisi ollut semmonen saksalainen, jonka mä olisin oikeesti tarvinnut Saksan maajoukkue teambuildia varten. Mutta ei, Markus Kink on pikkasen liian huono sitä varten valitettavasti. Oikeesti 5-5 lämärin tarkkuus. Brutaala. Mut joo, untradable-nimi tästä näistä nyt. Sinne vaan. Okei. Okay. Näkemiin tältä erää. Tämä oli Matkamestaruuteen sarjan ensimmäinen jakso. Mä en vielä ole päättänyt, miten mä jaan nää, koska matseja tuli aika paljon, että mietin, mitä mä karsin sieltä ja mitä mä säästäsin, jotenka en vielä osaa selvitellä sen kummempia tulevaisuuden näkymiä. Eipä tiedä. Jep, jep. Loppas!